Morjens! Nimeni on Juuskojo ja esittelen teille nyt musiikin opettajan työkalupakin, eli kaikki sellaiset perustarvikkeet, joita minä käytän korjatessani luokan soittimia. Ensimmäiseksi ruuvimeisseliä. 2 talttapäätä, iso ja pieni, 2 ristipäätä, iso ja pieni. Näillä pärjää suurimmassa osassa. Isolla ristipäällä kiristelee hihnatapit ja kitaran ruuvit ynnä muut isommat. Pienemmällä avataan kitaran pleksit ja sitten talttapäitä tarvitaan kaikenlaisiin pieniin säätöihin ja muihin soittimiin sitten. Lattapihdit. Tässä nyt sattuu olevan tuommoiset kääntyväkärkiset. Ei väliä onko suora vai kääntyvä kärki. Noilla pääsee ehkä hiukan paremmin eri paikkoihin. Ja tietysti sivuleikkurit, joilla sitten leikataan kieliä tai sähköjohtoja kuoritaan ja leikataan. Lenkkiavaimia. Nämä on ihan pakollinen perustyökalu. Lähinnä käytän näitä niin sanotusti työkalulenkkiavaimia kitaran, jakkien ynnä muiden sellaisten kiristykseen. Rumpujen ja muiden mukana tulee yleensä omat niille sopivat lenkit, ne on sitten erikseen, mutta näillä nimenomaan 8, 10, 11, 12, 13 millisillä kitaran jakkeja. Melkeinpä jokaista olen tarjonnut 8 harvemmin, mutta kaikkia 10, 11, 12, 13 riippuen kitarasta, niin jakin mutteri on ton kokoinen. Ja kannattaa kiristää mieluummin usein. Kuusiokoloavaimia. Nämä on kaikki kitaroiden mukana tulleita avaimia. Eli huomaatte, että niitä on eri kokoisia ja muotoisia. Pienemmät, tai tuo pienin on tarkoitettu tallan säätämiseen. Ja nuo muut on ollut sitten kitaran kaularuuvien säätämiseen. Kielten kiristysveivi. Ihan ehdoton työkalu, kun vaihdat kitaroihin ja bassoihin kieliä. Tuo siihen kitaran viritystappia sitten veivaamaan, niin todella nopeasti saat vedettyä kielen kireelle. Tai löysättyä kummin päin vaan. Ohutta sähköjohtoa. Jos vaan taito riittää, niin useimmat sähköviat kitarassa johtuu siitä, että siellä on joku johto lähtenyt irti. Ei tarvitse ymmärtää sähkötöistä yhtään mitään, katsot vaan, että mistä välistä se johto on lähtenyt irti ja juotat sen takaisin paikalle. Ja joskus, jos se johto on alun alkaen kovin kireä ja lyhyt, ettei sitä pysty enää samaa johtoa käyttämään, niin sitten tarvii olla tämmöistä. Tämä on jotakin ihan random johtoa, mitä on poiminut jostain talteen, mitä mä käytän, sitten pistän sinne kitaran sisään vaan. Ja edelliseen sitten tarvitaan tietysti se juottokolvi. Tämmöinen on näppärä, missä on säätyvä lämpö. Käytännössä se on mulla kyllä yleensä aina täysillä, että käy ihan semmoinen tavallinen. Mutta siinä on erikseen tuo virtayksikkö, niin se on paljon kätevämpi kuin semmoinen valtavan kokoinen peruskolvi. Eikä maksa kuin 2-30 elektroniikkaliikkeessä. Merkkaustussi, 100 miljoonaa eri hommaan. Aina pitää olla mukana pakissa. Varasatuloita. Tässä nyt on esimerkiksi akustisen kitaran varasatula. Näitä menee herkästi poikki akustista kitarasta, kun ne kolahtelee. Ja kieliä. Tämä onkin sellainen, mikä kannattaa tilata. Minä tilasin näitä heti 100 kappaletta, eli nämä on noitten xylofonien varatappeja. Niitä menee meillä ainakin vähän väliä. Kun tulee tiettyyn ikään xylofoni, niin rupeaa katkeilemaan kaikki tapit ja irtoilemaan xylofonien kielet, niin näitä kannattaa olla varalla. Ja virvelirummun herkimmin särkyvä osa, eli matto, ja varsinkin ne maton kiinnitysnarut, niin tämmöisen kun ostaa, niin saa aina virvelin kuulostamaan hyvältä. Ja sitten tätä, paljon. Eipä mulla muuta. Toivottavasti pääset näin alkuun.